No, Lafkan on perustettu vuonna 1978 Maria Hedströmin ja hänen ystäviensä kanssa. Ja heidän jälkeen sitten he teki pitkään tätä ja sitten tyttäret jatko, Marjan tyttäret Annika ja Leena. Ja he oli tässä 17 vuotta, jonka jälkeen me nyt sitten tultiin tähän puikkoihin. Eli Marika ja Minna viime vuonna elokuussa. Me ollaan oltu tässä vuoden verran. Toimitaan myyntitiliperiaatteella, eli tänne saa tuoda vaatteita myyntiin. Ja sitten jos jotain jää myymättä, niin ne voi joko lahjoittaa hyvän tekeväisyyteen tai sitten voi tulla hakemaan takaisin. Hyvän tekeväisyyskohteena tai yhteistyökumppanina meillä on Emmaus, että käyvät täällä melkein viikoittain. Ja tuotevalikoimista sen verran, niin meillähän on siis miehille ja naisille vaatteita, lasten vaatteita ja lisäksi meillä on kenkiä, laukkuja ja urheiluvälineitä. Eli meiltä löytyy niin kuin tämmöiset perustarvikkeet, murtomaasukset, sauvat, monot, luistimet, jääkiekkokypärät, mailat ja ratsastustarvikkeita löytyy myöskin. Ja laskettelusukset. Ja joo, et meiltä löytyy vähän niin kuin perinteiset talviharrastusvälineet löytyy kyllä. Ja mehän ollaan nyt tämän vuoden aikana, mitä tämä Lafkan on ollut meillä, niin vähän yritetty myös uudistaa tätä, että ollaan keskitytty ja kehitetty tätä sosiaalista mediaa, Facebookia, Instagramia ja sitten ihan viimeisimpänä tietysti on tullut verkkokauppa ja sitten tietysti meidän kotisivut, että kotisivultakin löytyy paljon informaatiota tästä meidän toiminnasta ja tuotteista ja meistä. No, korona-aikahan on ollut meillekin haastava, niin kuin se on varmasti kaikille yrittäjille, mutta toisaalta se on sitten tuonut meille aikaa ja se aika me ollaan hyödynnetty perustamalla tosiaan tämä meidän verkkokauppa. Ja jatkosta ja tulevaisuudesta kun ei tiedä, niin ainakin meillä on joku väylä sitten, mitä kautta voidaan asiakkaita palvella, jos menee tilanne ihan tosi pahaksi. Ja halutaan kiittää Kauniaisten kaupunkia. Eli nyt viime kesänä niin kaupunki tuli vastaan sitten meille niin kuin vuokrissa, mikä sitten pelasti pitkästi meidän niin kuin toimintaa ja yrityksen ylläpitämistä. Ja ihan erityiskiitos meidän kaikille ihanille asiakkaille. Et ilman teitä niin ei mekään oltaisi täällä. Ja todella kivaa syksyä kaikille ja toivottavasti nähdään pian. Takaisin, jos sattuu se, joku ei mene. Joo.